Jesse Pynnönen laittoi mulle viestiä tuossa vähän aikaa sitten, että hän haluaisi syödä kokonaisen brisketin. Ja mä ajattelin, että hei, mä toteutan tänään. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Karelia Grillsin kanssa, mistä mä sain tuon uuden hienon offset-savustimen. Ja tässä on Atrian suklaahieho briskettejä 3 kappaletta, koska kyllä mäkin haluan jotain syödä. Eli tässä on tosiaan, nämä on 4,1, 4,06, eli tämmöisiä karva yli 4 kilosia briskettejä. Ja näistä lähdetään tekemään. Savustetaan nämä oikein kunnolla ja sitten sen jälkeen lähdetään ajelemaan tuonne Heinolaa kohden ja katsotaan, että pystyykö Jesse Pynnönen ja myöskin Mika Törrö tulee syömään näitä, niin tehdään kummallekin oma brisketti, että pystyykö ne syömään kokonaisen brisketin. Mutta nyt pidemmittä puheitta, niin mennään katsomaan, että minkälainen tuo uusi savuste on tuossa takapihalla ja sitten sen jälkeen pistetään näihin kaikki mausteet ja vastaavat ja pistetään ne savuun. Ja tässä se nyt on. Eli Karelia Grill, joka on tämmönen pohjoiskarjalainen tuote, eli suomalaista tekoa, niin on tehnyt mulle tämmöisen aivan järjettömän hienon näköisen. Tässä on siis tulipesä, niin siinä on kiva tommonen pikku ikkunakin vielä. Eli tässä kyseessä on tämmönen offset-savustin ja se on reverse flow offset-savustin. Eli tossa näkyy tuo pelti, niin se menee sieltä tulipesästä se savu ensin se pellin alla ja sitten se kiertää ton lihan yli ja menee tosta piipusta ulos. Mut nyt mennään laittaa näitä lihoja ja sen jälkeen puhutaan vähän lisää tosta grillistä. Eli kyseessä on Atrian Premium nauda briskettiä ja se on tosiaan siitä suklaahiehosta ja se on 4 kilonen. Tää myydään niinku tuotteena 4 kilosena, eli nämä on aina about saman kokoisia. Ja mähän tilasin näitä siis 6 kappaletta tätä videoa varten, jotka 3 nyt käytetään tässä ja 3 sitten myöhemmin. Ja nämä oli kaikki vähän yli 4 kilosia, eli tommosia 4,1, 4,15 ja jotain taisi olla 4,05. Mutta käytännössä 100 gramman niinku tehokkuudella ne on saanut tästä tuotteen sellaisen, että se on aina 4 kiloa. Ja mun mielestä se on ihan hienoa, ettei tarvitse syödä aina semmoista niinku 10 kilosta briskettiä, vaikka sellaisia aika harvoista paikoista löytyy. Mutta käytännössä ne tuntuu aina olevan semmoista jotain 6 ja 8 kilon väliä. Ja mä en tykkää siitä, että sitä jää aika paljon niinku käyttämättä. Siis mä syön niinku kuitenkin, meillä on 3-henkinen perhe, tai mä en ole Jesse Pynnönen niin kuin mahdollisesti Jesse videolta päästä sitten katsomaan, että pystyykö se syömään kokonaan tämmöisen brisketin yksin. Mutta se, että sitä ei kulusta lihaa niin paljon, niin sen takia mun mielestä on kiva, että tää on tämmönen niin vähän pienempi. Tässä kuitenkin ideana on se, että yleisesti ottaen Suomessa brisketit on aika pieniä ja ohuita. Ja tässä on nyt 2 semmoista oikeasti todella hyvän näköistä briskettiä, jotka ei ole niinku ohkaisia, eli ne oli aika niinku semmosia peruspaksuja ja niissä on aika vähän trimmattavaa tuossa päällä. Trimmataan sieltä niinku pääsääntöisesti vaan ne niinku semmoset niinku paksuimmat rasvat. Ja tää oli nyt se 3. Tää oli vähän eri mallinen, niin mä päätin, että tää on sit niinku mun brisketti. No 2 ensimmäistä oli sitten Jesselle ja Mikalle. Ja tosiaan trimmaillaan pelkästään ne niinku semmoset isoimmat kovat rasvat sieltä pois. Ja nyt kun tää tulee niinku mun käyttöön, niin mä otan tästä ehkä pikkasen enemmän kuin noista 2 muusta pois. Ja se ehkä myöskin johtui siitä, että tää koko ja niinku muoto oli ehkä vähän semmonen, että joutui pikkasen enemmän trimmaamaan. Mutta tosiaan 6 niin 5 oli tommosia niinku hyviä, pieniä ja pyöreitä, eikä mitään kauhean ohkaisia, toisin kuin tämä oli vähän sitten ehkä ohkaisempi. Ja niin kuin näkyy, niin tästä mä tosiaan nyt trimmailin aika paljon enemmän pois tota kamaa, ja nämä 2 muuta niin jätin ehkä pikkasen enemmän, kun se rasva oli niinku tolleen hyvän näköisesti tuossa päällä, niin siihen se sai jäädä, mutta siitäkin otettiin ne niinku isoimmat ja paksuimmat rasvat selkeästi niinku pois. Tää on oikeasti hyvännäköistä lihaa. Tuolta pohjasta tietenkin yritetään saada mahdollisimman paljon kaikkea pois, mutta ei sieltä nyt niinku ihan kaikkea tarvitse pois tietenkään ottaa. Sitten laitetaan tämmöistä Himalajan ruususuolaa tähän näin pikkusen pintaa, eli ei laiteta paljon, koska sitten tähän tulee niin paljon kaikkia muitakin mausteita, missä on myöskin suolaa, niin sen takia aika semmoinen niinku ohkainen kerros. Ja laitetaan nämä niinku mausteet pääsääntöisesti tuo suola tänne niinku lihapuolelle ja tehdään silleen, että laitetaan siihen pintaan vielä sitten mustapippuria ja tossa oli Lawry's Seasoned Saltia. Eli tosiaan tuo suolahan ei tosta niinku rasvasta silleen mene läpi, niin sitä on niinku turha tuohon rasvan päälle oikeastaan laittaa. Tässä niinku saattas jotkut käyttää ehkä semmoista jotain binderia, jotain niinku sellaista, mikä saisi niinku
pysymään noin mausteet tuossa pinnassa paremmin, mutta mun mielestä nämä oli niinku kohtalaisen semmosia nihkeitä ja märkiä, niin mä ajattelin, että mennään nyt tällä näin. Laitetaan Lawrysin Season Saltia ja sitten sitä mustapippuri kummallekin puolelle ja sitten tehdään tämmönen niinku neste, joka meinataan sitten injektoida tonne lihan sisään vielä. Ja siihen tulee MSGtä, suolaa ja sitten Lawrysin Season Saltia ja ne vaan niinku sitten miksataan hyvin yhteen silleen, että kaikki sulaa tuohon nesteeseen ja se saa olla aika voimakkaan makunen, koska sitä ei kuitenkaan paljon sinne lihan sisään tuu. Sitten mennään laittaa rillitulille. Ja tää oli nyt semmonen homma, että mä olin sitten etukäteen jo laittanut siellä niinku sen niinku alkupolton tai ensipolton tehnyt, jolloin saadaan ne kaikki tehdasrasvat ja muut vastaavat pois. Ja se hoito tuolla Marienpurilla, joka ikävästi jäi tuohon noin niinku kuvan oikeaan reunaan. Mutta niitä oli siitä edellisestä hiilivideosta vielä jäljellä, niin mä heitin ne tonne noin ja poltin sen niinku kerran kunnolla. Laitetaan tänne Sunset Charcoalin hiiliä ja nyt on pakko sanoa, että mä oon ihan untuvikko ja niin kuin näkyy tuosta ikkunasta, niin todella päheenväriset bootsit mulla on jalassa. Mä oon ihan untuvikko tosiaan ton grillin kanssa, niin tää menee nyt vähän tämmöiseen niin kuin aloitteluun. Ne, jotka käyttää offsettia enemmän, niin hei, kirjoittakaa ihmeessä kommenttikenttää, että miten pitäisi niin kuin parhaimmin ajaa. Ja oppisin siinä, mutta tänään tehdään niin, että laitetaan sinne hyvä tuli ensin noilla hiilillä, sen jälkeen injektoidaan nämä brisketit, tehdään tää tässä ulkona, koska se on todella sottasta touhua, eli sitten noin niinku ruiskii tuolta noin niinku ulos. Ja tällaisia ruiskuja tosiaan saa ostaa siis niinku monesta paikasta, esimerkiksi Motonetit ja muut vastaavat, mutta tosiaan mä kävin tuolla Savustin tukussa hakemassa näitä tammiklapeja, jota nyt heitetään tonne päällimmäiseksi, niin mä otin sieltä samalla ton ruiskun mukaan. Yritetään ajaa tätä koko ajan semmoisessa 120 asteessa ja toivotaan, että se pysyy siinä niin kuin mahdollisimman hyvin. Eli ensin nostetaan hiilillä ne lämmöt sinne ja sen jälkeen vaan tammiklapia päälle ja niitä mä heittelin noin puolen tunnin välein sinne aina pari klapia. Sitten ei mitään muuta kuin brisketit sinne sisään ja ne saa olla siellä siihen asti, kunnes siellä on sisälämpö noin 70-75 astetta. Ja aletaan tässä noin 2 tunnin kohdalla, nämä näyttää aika hyvältä, niin aletaan sitten vähän niin kuin spreijaamaan niitä. Eli suihkutellaan tuommoista 50-50 suhteella olevaa pikkelilientä. Eli tää oli Rajamäen pikkeliliemi ja sitten siihen vaan niin kuin 50 suhteella niin vettä lisäksi. Ja sillä suihkutellaan niitä, ne sanotaan niin kuin puolen tunnin välein samalla kun lisätään puita. Eli noita tammiklapeja tonne lisättiin noin puolen tunnin välein ja nyt ollaan noin 4,5 tunnin kohdalla ja nämä on saanut todella hyvän värin. Mä jopa niin kuin vähän ihmettelin, että kuinka nopeasti tää tuli, mutta se tosiaan siis varmaan johtuu siitä, että nyt oli niin kuin lämmöt oli aika tosi korkealla, eli tää oli vähän tämmönen niin kuin hot and fast tyylinen. Eli siellä oli 120 tai 130 astetta, se vähän sahas siinä aina kun lisäsi puita, niin oli lähempänä 130, 135 ja sitten se tippui sinne vähän alle 120 sitten kun ne puut alkoi olla palaneita. Ja tässä kohtaa oli mennyt noin 5 tuntia vähän vajaa, niin sitten niissä oli sisälämpö 75, niin mä käärin ne ja sen jälkeen heitettiin vaan takaisin tonne. Tässä kohtaa on mennyt noin 7 tuntia ja siellä alkaa olemaan valmista, eli noin 2 ensimmäistä valmistui tässä 7 tunnin kohdalla ja sitten toi viimeinen vielä 7,5 tunnin kohdalla ja oli jo todella pimeät niin kuin tästä näkyy. Mutta ne meni uuniyöksi ja sitten ajettiin Heinolaan. Nyt mennään maistamaan. Nyt ollaan päästy tänne Heinolaan ja ollaan siis matkakeitaalla eli Vierumäellä vissiinkin. Kamera takana on Jesse ja Mika odottelee omiaan, mutta avataan tää mun ensimmäisenä ja katsotaan, että minkä näköistä kamaa tää on. Et menikö se kuivaksi? Tää oli niin ohkanen tää kolmas, että mä vähän epäilen, että se on kuivaa täältä niinku päädystä. Mutta hyvän näköinen rasvakäppi tossa on ja vetäytyy hyvin se liha. Mä nyt tiedä, onko tässä kauheasti valitettavaa, mutta maistetaan. Toi flatti niin on vähän kuiva, mutta täältä kun katsoo, niin kyllä tää nesteet tulee pihalle todella nätisti ja hyvän näköistä kamaa. Sitten otetaan täältä paremmasta osuudesta ja oi vitsi, tää näyttää hyvältä. Tää näyttää niin hyvältä. Tämmönen oikein mehukas ja kaikkea. Pistetään pikkupalat tosta. Ja tää niinku paras osuus brisketistä, eli tää burn ends. Ja maistetaan tätä näin.
Se ei ole ainakaan kuivaa. Ei kun todellakaan ei ole kuivaa. Mutta leikataan tästä näin hyvät biitit ja ehkä annetaan jätkien vielä maistaa, vaan pistetään niille omat tuolta noin. Ne oli vähän niinku erilaiset kuin tämä yksi brisketti, niin katsotaan, että onko ne onnistunut. Mä toivoisin ainakin. Ja tää niinku hyvän lihaksen alla oleva flatti, niin tää on mehukas. Todella mehukas. Mutta eipä mitään. Leikataan auki jätkien brisketit ja sit katsotaan, että miten niille käy. Mä vähän epäilen, että ei ne pysty tällaista määrää syömään niin kuin millään ilveellä. Mutta se selvii Jessen videolta, joten käykää ihmeessä katsomassa Jessen video. Ottakaa Jessen kanavat haltuun. Tykätkää tästä videosta, pistäkää mun kanava tilaukseen ja eipä tässä mitään. Katsotaan miten jätkeen käy. Me nähdään seuraavalla videolla.